Okei, okay, Swallow the Sunin Juha ja Mikko, tervetuloa Swan Median haastatteluun. Kiitos. Kiitos. Olemme saapuneet tänne lutakkoon ja te olette täällä laittamassa kamoja pystyyn. Mikä on fiilis? Huomenna tarkoitus. Nyt on itse asiassa aika kova fiilis. Justin tuoretta tietoa. Muutama minuutti sitten saatiin tietää, että albumi meni kakkoseksi listalla. Onnittelut. Anna, ei voi edes vituttaa, koska hävittiin Leonard Cohenille. Niin okei. Voi. Se on tyylikästä. Paljon parempi näin kuin monelle muulle artistille, jotenka nimeä en viti mainita. Muuten on vähän kylmä, että sen ihmeempi. Niin, Suomi vähän koettelee taas talvellaan. Teillä tosiaan ilmestyi uusi levy Emerald Forest and the Blackbird juuri tässä. Onko arvioita tullut jo maailmalta netistä luettu? Vai onko vielä niin tuore? Kyllä niitä koko ajan enemmän näyttää olevaa, että itse asiassa eniten tuu silleen etittyä niin kuin jatkuvalla syötölläkään, että silloin tällöin joku pomppaa isommista medioista sileitä aika ihan hyvältä näyttäisi, vaikka luulin, että on vaikeampikin levy sisäistää, mutta niin kyllä se yllättävänkin positiivista arvio on pääasiassa tullut. Että, eihän siinä mitään. Kyllä siellä tietysti osa porukastahan tietty haikailee vielä kahden ekan levyn perään, mutta ne on toisaalta tehty silloin, niin voihan ne kuunnella niitä. Kuuluu vähän niin kuin asiaa, kun ne on monta levyä pihalla. Niin harmi, kun ei tehty ikinä treeninauhaa. Niin, mutta ensi vuonnahan tulee 10 vuotta eka levy ilmestys, niin sitten voitaisiin vetää sitten se levy periaatteessa alusta loppuun, että sitten niille, jotka haikailee, että pitäisi tehdä uudestaan se eka levy, niin sitten voi tulla nauhoittaa se vanhalla Walkmanilla ja kyllä. Kuunnella sitä sitten. Että tuo on mielenkiintoinen tuo tänne uuden levyn nimi, minkälainen tarina siinä, onko joku syvällisempi? Syvällistä musaahan tää on, syvällisiä miehiä, tai ainakin syvältä. Mutta joo, levyn nimi herättää aika paljon kysymyksiä, että minkä takia se on semmoinen kuin on. Ja sitten kun kerron, että se on oli tarkoitus olla tietynlainen satukirjan nimi, niin sitten tulee semmoisia, että ahaa, ok, nyt tarpeen selviämään tämä homman nimi. Et. Muutenhan aika taiteellinen nimi kyllä kieltämättä. Että, mutta tosiaan levyn kansitaiteet ja kaikki on tarkoitus olla niin kuin tämmöinen satukirjamainen ja Emerald Forest and the Blackbird -biisi kertoo isästä, joka kertoo kuolevalle lapselleen satua sadun muodossa, minne lapsi on menossa sinä yönä. Niin silloin se rupeaa muuttaa asioita, nimeä vähän sen selkeämmäksi monille ihmisille. Okei, kuulostaa mielenkiintoiselta. Tämmöistä perusherkkää ja positiivista suomalaista sielunmaisemaa. Kyllä. Miten tämä ero vanhemmista levyistä? Sitten jos on tullut kritiikkiä, että haluttaisiin sitä vanhaa, niin millä tavalla te olette muuttuneet? No, ei nyt mitenkään älyttömän radikaalisti välttämättä millään tapaa, mutta ehkä siellä niinku niitä ääripäitä on tavallaan venytetty taas entisestään. Että, ehkä tuolla on tämä ehkä ajoittaa vähän seesteisempi kuin aiemmat levyt silleen, että ne akustiset ja hempeimmät osat on sit vähän niinku enemmän sitä hippiosastoa kuin aiemmin, mutta sitten taas toisaalta ehkä ne rankemmat osuudet on sitten taas viety taas enemmän sit sinne toiseen äärilaitaan. Kyllä toi nyt ehkä kuitenkin, vaikka se saattaa kuulostaa ensi kuuntelulta vähän kevyemmältä kuin aiemmat levyt, niin on se kuitenkin ehkä ainakin oman korvaan ehkä tunnelmaltaan ehkä raskain levy tähän mennessä kyllä. Mutta siinäpä ne. Pitää mennä vielä pidemmälle. Joo, ja monesti itse asiassa heavy metalli on sen verran sulkeutunutta hommaa, että mietitään, että kun on isot raskaat kitarat, no se on se synkiä ja rankin kohta, mutta itse asiassa se kevyin kohta saattaa olla se synkin ja pimein raskaan kohta. Näihin on monta esimerkkiä musiikkimaailmasta, että näin se menee. Et,
No se on kuuntelijan silmässä ja korvassa. Niin, sitten, niin. Se ei ole aina niin mustavalkoista välttämättä. Ei. Monesti valkoinen on mustaa. Mistä Swallow the Sun ammentaa materiaalia sitten sanotuksiin ja biiseihin yleensä? Sä, Juha, teet suurimman osan vissiin biiseistä ja Mikko jonkun verran myös sanottaa, eikö niin? Joo, periaatteessa tällä. Tuolta ulkona on -30, niin sieltä revitään, turhautunut, liian vaikea sana, vihaa. Niin. Tavannut paljon huonoja ihmisiä elämässä. Ja joskus niitä tapaa -30 aatteessakin, niin sitten vituttaa tuplasti. Mutta siis tästä mennään nyt siihen, että vanha klisee, mutta luonto on paljon meidän lyriikoissa. Ja tietysti ei tässä, vaikka mekin tämmöisiä babyfaceja ollaan, niin ihan nuoria. No sä oot vähän nuorempi, mutta sullakin, kyllä säkin on aika pappa ja sä rupeat olemaan, niin tietysti kaikenlaisia, mitä nyt on joutunut elämässä törmäilemään juttuja, niin niitä sinne perusmeiningillä vuodatetaan sitten. Tietyn filterin lävite tietysti, että ei nyt ihan suoraan laittaa kenenkään nimiä tai muuta. Mutta meillä on aika paljon tämmöisiä kummitusjuttuja myöskin, että ei aina voi ihan vetää täysin. Vähän maustetaan. Kyllä. Ja jos on täysin musta eikä yhtään mustaa huumoria musiikissa, niin mun mielestä se kääntyy itsensä vastaankin jostain vaiheessa. Että vähän pitää osata nauraa myös itselleen. Kyllä. Ja mitäs te olette, jos mennään vähän tällaiseen poliittiseen aiheeseen, niin kuin maailman tilanteesta. Talous on aika pahassa kriisissä ja ympäristöasiat on vähän, miten sattuu. Onko sieltä kenties aiheita, tuleeko tai miten te näette tämän tilanteen? Tuleeko se maailmanloppu nyt lopultakin sieltä? Meillä on kyllä aika muutama biisi kertoo kyllä tämmöisestä talvesta, joka ei sitten lopukaan. Että siinä mielessä pieniä ilmastovaikutteita ilmassa kyllä. Että, mutta niin, että enemmän sieltä luonnon puolelta sitten. Joo, kyllä. Mutta jätetään ne. Niin, no, en mä nyt sitä voi niinku kieltää, etteikö niinku tommoset asiat niinku maailmassa niinku vituttais, mutta ei ne tavallaan sitten tämän bändin aiheisiin kuulu sitten. Kyllä. Että jätetään ne politiikka sitten tuon punk-osastolle enemmän. Kyllä se, mä monesti sanon haastattelussa, että ainakin jos mulla on ollut aina semmoinen, että uskonto ja politiikka, niin vietään sen saman tien pois musiikista. Että se on aina vähän semmoista, kun saarnaat omaa totuuttasi, niin samalla sitten niin kuin tietää, pyllistää toiseen suuntaan, mihin kumartaa. Että se on vähän aina se, että mun mielestä ainakaan se ei ole meidän juttu sinne lähteä niin kuin saarnailemaan mistä muusta asiasta kuin näistä meidän elämän syvistä totuuksista. Esimerkiksi loppumattomasta talvesta, mikä tietysti aina tapahtuu. Mutta politiikasta saa kyllä tulla juttelemaan baarissa sitten. Keikan jälkeen. Sitten. Niin, sitten valomerkin aikaan. Niin. Tai sitten Markus Jämsä saa kysyä kyllä politiikasta, joka tuli just hienosti käveli taustalla. Varmasti saa mielipiteitä. Okei. No palataan musiikkiin, sehän tässä meillä on pääasia. Mitä mieltä te olette, tai Swallow the Sunin tapauksessa, tämä saattaa olla aika selväkin tämä vastaus väitteestä, että musiikissa tunne on tekniikkaa tärkeämpää? No siis kyllä, ehdottomasti. Jos niin kuin puhutaan vaikka tämän päivän tommosesta death metal musiikista, niin kyllähän se niinku, mun mielestä se niinku syö musasta, nykypäivän musasta aika vitun paljon se, että niinku siellä vittu kilpaillaan, että kuka on nopein rumpali ja kuka soittaa eniten nuotteja vittu. Ja niin. Yhdessä sekunnissa, niin on se aika helvetin hengetöntä. Aivan. Sisältä. Ei semmonen. Kyllä sieltä mieluummin kuuntelee Autopsyä ja tollaista. Kyllä, tässä on taas periaatteessa sama homma, että kun tuohon suuntaan yrjöi, niin toisen suuntaan lentää perseestä timantteja. Mutta on ihan samalla kannalla kanssa, että ei, kyllä siis tunne on niin ehdottomasti on niin tärkein. Soulstapir on hieno esimerkki tämmöisestä bändistä, jotka nyt ei välttämättä ole maailman parhaita soittajia, ja jonka kuulee levyiltäkin edes, ne ei hirveästi korjaile sinne hommaan, mutta tunne on, se on niin kova, että sillä ei vittu mitään merkitystä, että jos siellä vähän laahataan tai kiilataan ja kuka soittaa pikkusen nuotin vierestä, että
Mutta meillä on tietysti siunautunut sen verran hyviä jampoja bändiin muutenkin. Niin soite, että ei, silleen, tota, niin pystyy vähän handlaamaan kumpaakin, mutta ei se kyllä melkein ihan virheetöntä se homma todellakaan ole niin kuin varmasti livenä. Esimerkiksi huomisella keikalla tulee kuulemaan. Mutta tietty se määrä tekniikkaa tietysti pitää olla jokaisella soittajalla ainakin. Niin. Pystyy. Niin. Tämä on kyllä aika vaikea. Itse varsinkin uusi levy oli kyllä tosi, tosi todella haastava. Nyt joo, soittaa, että sille ihan jännä lähteä uusille keikolle. Mutta se on ihan hyvä, että on haastetta myös. Joo. Mitäs teillä on tulevaisuuden suunnitelmat sitten? Uusi levy nyt pihalla ja kiertää vähän Suomea. Te katsoa teidän tota vanhaa kiertopäiväkirjaa tai tota kiertojen listaa, niin aika kattava se historia siellä. Onko suunnitelmissa minkälaiset kiertuetta nyt sitten Eurooppa? No, maltillisesti katsotaan, mitä tulee tarjolla. Ei lähdetä ihan päätä pahkaa jokaiseen tarjoukseen sitten. No ei, sitä nyt kannata lähteä ihan päätä. Ne. Jos joo, New Moon-levy tiimalta kierrettiin 6 kuukautta yhteensä, niin kuin, oltiin tien päällä. Ja... No ehkä vähän enemmänkin, jos laittaa välipäivät siihen matkustamiset. Niin... Kuitenkin about 150 keikkaa ja se on nyt sillä kiertojen loppuvaiheessa sitten tuli aika pitkälle semmoista puhetta, että nyt pitää olla vähän sen tarkempi, että mihin lähdetään ja muuten näin. Että katsotaan se, nyt en tiedä yhtään mitä tapahtuu tämän levyn tiimolta, että kiertäänkö 1 vuosi vai 2 vuotta, se on täysin auki. Että kyllä niin kuin loppuvuodellekin siis on jo kiertoita sovittu sun muuta ja festareita tietysti tulossa kesällä jo. Nyt on Suomen keikat, että mutta esimerkiksi Jenkin julkaisu on vasta toukokuussa ja sun muuta tämmöistä. Ja sen pikkuhiljaa niin, ripottelee eri maihinkin tätä, niin se pitää vähän senkin mukaan suunnitella sitten hommia. Että toivottavasti esimerkiksi takaisin Jenkkeihin päästään nopeastikin, että siellä on tehty paljon töitä kyllä. Aivan. No mites, me ollaan täällä Lutakos nyt, se on jyväskyläläisille aika iso paikka. Mitä se merkkaa teille? No, se on koti. No tää on mun vanha duunipaikka. Niin, aivan. Olen täällä monta vuotta töissä. Kyllähän. On sit edellisestä kerrasta aikaa, kun ollaan täällä soitettu, niin ihan mukavaa tänne on tullut takaisin. Kyllä. Kyllähän tää on semmonen, meidän treenikämppä taitaa olla tossa 5 metriä ylöspäin. Toisessa kerroksessa ja kolmannessa kerroksessa, mutta toisessa kerroksessa tästä. Ja totta kai tää on mahtava paikka. Hienoa porukkaa töissä, hieno järjestö, Jelmu on järjestö, niin, ja kaikki jopa kunnan isät ymmärtää nyt vihdoinkin, että mikä on oikea meininki, mikä on mahtava juttu. Ja niin, kyllä tää semmoiselta aika kodilta tuntuu, vaikka meistä taitaakin 2 enää asua Jyväskylästä, niin, mutta silti onhan tää se meidän kotipaikka. Vaikkakin Suolahdesta itse tietysti. Diina, olen, siitä mutta... päästään itse asiassa siihen, että käsitinkö oikein, että sä asut Ruotsissa tällä hetkellä? Joo, kyllä. Kyllä. Mä, niin siis vieläkin osoite Suomessa on, mutta siellä mä oon nyt asustellut viimeiset 2-3 vuotta, kun on ollut vähän enemmän keikkojen välissä aikaa, niin silloin on mennyt sinne, mutta viime vuosi oli tietysti ensimmäinen vuosi, että oikeasti kerkesi emäntääkin näkemään. että nyt viime vuoden kerkisin sitten asustella sitä, mutta siellä joo, niin kyllä, että, mutta on tässä muutama vuosi kavereiden lattiolla itse asiassa nukuttukin, että bändin vuoksi. Kun päästiin Ruotsiin, niin voidaan ottaa sitten samalla, tässä teillä oli uuden levyllä Nightwish-yhtyön Anette Olsson vierailemassa, niin mites tällainen yhteistyö nousi ja minkälaista Anetten kanssa oli työskennellä? No, meillä on kytköksiä nyt Nightwishiin. Muutenkin bändillä, että sitten mä sattumalta löysin MySpacein kautta, old school jätkä kuuluu, niin MySpacein kautta niin päädyin Aneten sivuille ja kuulin semmoisen biisin kuin Invincible, Aneten oma soolobiisi, siis Nightwishin biisi, ja on siis tykännyt kyllä Aneten äänestä ihan muutenkin, mutta jotenkin satun sinne ja just toi biisi kuulosti tosi hyvältä. Anette laulu kuin enkeli siinä. Ja just sellaista ääntä tarvittiin. Cathedral Walls-biisiin. Ja sitten jotenkin se natsi, no itse asiassa mun mielestä oli jo
samoja melodioita, suurin piirtein samoja melodioita, mitä oli, oli tässä Kertsissä tehty. Se jotenkin kaikki natsasi mun mies sen verran hyvin yhteen, että sitten ei muuta kuin Tuomakselle demoja. Tai siis Tuomas sanoi, että antakaa hänellä, hän pistää sen eteenpäin. Osoitetta kysyttiin ensin. Ensin ei mennyt vähän toista tuntia, niin Anette vastasi, että hän haluaa tehdä tämä, että mahtava biisi. Että se oli näin easy, ei siinä ei ollut mitään sen ihmeellisempää. Joo, käydään vielä nopeasti vähän teidän taustat läpi. Hain teistä taustatietoa, niin Juha, olet vaikuttanut tällä kuin Plutonium Orange-yhtyeessä aikaisemmin, joka on aika erityylistä, kun sulla aloitit Sun. Miten sulla meni tämä sitten ajautuminen tällaiseen musiikilliseen maailmaan? Siis me ollaan itse asiassa nyt kaikki, jos nyt siellä sattuu yksi oikea doom metal ihminen olemaan, niin varmaan menetään hermansa, mutta mulla oli ensimmäinen niin sanottu doom yhtye oli 90-luvun alussa jo. Joo, niin. Joten se, silleen, ja koko ajan olin miettinyt, että jossain vaiheessa pitäisi laittaa vähän raskaammin päin nyt pystyyn takaisin. Ja sitten vuonna 2000 itse asiassa niin My Dying Bride oli Ilosairokissa soittamassa ja kuuntelin sen keikan ja pääsin vanhoihin fiiliksiin kiinni. Mä ajattelin, että ei vittu, että nyt täytyy laittaa tämän tyylinen pumppu vihdoin takaisin pystyyn. Ja joo, tietysti Plutonium Orange on enemmän rockipohjasta semmoista stoner-tyylistä vääntöä ja enemmän sen tyylinen ja sitten tämä raskaampi osasto, niin ne hyvin kompensoi toisiaan itselle. Entäs Mikko, minkälainen tausta sulla? No, se juttu vähän sellainen. kyllähän kaikenlaista. Tuli. Onko heavy linjoilla enemmän menty vai onko? Joo, kyllä se aina on niinku enemmän sitä linjaa ollut, että kyllä niinku enemmänkin tuli tuolta black metal touhuista sitten. Joo. Aloiteltua ja sitten sittenhän sitä tuli vaan niinku pyyntö tämmösen bändin kokeilemaan ja kyllähän siitä sitten lähti. Niin just. Mulla olisi loppuun tämmönen sanatesti enää vaan jäljellä. Olisiko tämmönen ok? Tämähän kuulostaa hyvinkin haastavalta. Mä annan teille kaksi vaihtoehtoa ja saatte valita niistä. Toisen, haluatteko vastata molemmat vai vuorotellen vai? Ihan kuinka vaan. Joo, elikkä PC vai Mac? Ollaan sen verran köyhiä, että PC pitää valita. No siis mulla on itse Mac, mutta sekin on laina. Laina Mac, so. Niin, elikkä kyllä PC. Me ollaan muutenkin PC-aukinen bändi. No entäs sitten elokuva-aiheesta, David Lynch vai Stanley Kubrick? David Lynch. Joo, pistetään Lynch. Aika hienoja, aika pahoja heittelyt kyllä. Niin, mutta Lynch tietysti, heti rupesi tekemään Donitsia mieli. Niin, hieno mies hän kyllä. Punaviini, valkoviini. Punaviini. Hyi helvetti. Viinit on aivan vitun pahoja joka tapauksessa, ei kumpaakaan. Tietysti pitäisi hienona koottihahmona sanoa punaviini, mutta
Siis viinihän on aivan perseistä, se on aivan kauhean makuista. Pääasi, että hampaat syö. Tämä on tämmöinen, itse asiassa mä oon miettinyt, mikä viinin tarkoitus on se, että kun sä saat viiniä, niin sen jälkeen ruoka maistuu paremmalta, koska viini on niin vitun paha. niin mä oon tämmöisen tullut, okay. joskus väkisin joutuu viiniä maasta. Niin, se on semmoista, kun syö vaan banaani. Niin, ja suklaat. Niin. Lentokone vai laiva? Lentokone. Siis lentokone todellakin. Ja enemmän hiilijalanjälkeä maailmaa. Kyllä, siis laiva on niin helvettiä, että vaikka sä tippuut lentokoneen alas, niin sekin on mukavampaa kuin olla Ruotsin laivalla tai jollain vastaavalla. Valokuva, video? Riippuu taiteen lajista. Joskus se video on parempi kyllä. Jos pistät tarpeeksi monta valokuvaa, että et näe, niin sitten saa video, eli valokuva. Type on negative, Pink Floyd. Type on negative. Klubikeikka vai festari? Klubi. Festari. Luonto vai kaupunki? Se pitäisi olla helppo. Kaupunki. Luonto. mutta te olette sopivan, erilaisia sopivan yhtenäisiä. Kyllä joo, mutta siis kaikki menee paitsi vastakkainen sukupuoli, niin hyviä kysymyksiä kyllä, että vois kyllä valita molemmat aika usein tosta. No hei, suolata saan Juha ja Mikko. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos, yritettiin olla suhtkot normaaleja nyt tässä haastattelussa. Ei me aina apina pelleilykset.